Laajan Amerikan mantereen pohjoisessa levittäytyy suunnaton erämaa. Lentokoneesta katsottuna se on yhtä metsää niin kauas kuin silmä kantaa, eikä sille näytä tulevan loppua, vaikka lentäisi kuinka kauan. Vain kiemuraiset joet ja järvet rikkovat tämän loputtoman metsäalueen. Kesällä on siellä valoisaa läpi vuorokauden, sillä sijaitseehan tämä erämaa pohjoisessa. Mutta mikä ero onkaan maisemassa, jos talvella lentää saman seudun yllä? Puikkomaiset puut seisovat silloin jäykkinä kovassa pakkasessa paksuun lumivaippaan kääriytyneinä. Jos katselee erämaata yöllä kirkkaassa kuutamossa, heijastuvat jäätyneet järvet ja joet tasaisina valkoisina laikkuina ja juovina. Ja metsän puut heittävät tummia varjoja hangelle. Kaiken yllä kaareutuu pohjoisen tähtikirkas taivas, jolla leimuavat valtaisat revontulet. Luonnonrauha on silloin täydellinen. Kevät kuitenkin saapuu aikanaan. Lumet sulavat auringon lämmössä nopeasti, eikä aikaakaan kun muuttolinut ovat jo matkalla pesimäpaikoilleen erämaajärvien rannoille. Suurina parvina palaavat Kanadan hanhet tutuille maisemilleen. Karhut heräävät nälkäisinä pitkästä talviunestaan. Pikkupoukamilla on liikettä, kun majavat ryhtyvät rakennuspuuhiinsa. Hirvet ja karipuut kahlailevat suoalueiden reunoilla haukaten mennessään mehevästä havunoksasta. Ketun viekkaat silmät vilahtavat pesäkolon suuaukoilla, kun joukko harmaita susia vaeltaa saalistusmatkallaan joenvartta. Joku susista kohottaa kuononsa kohti taivasta, päästää pitkän valittavan ulvonnan. Se on oikea erämaan ääni. Tämä on Kanadan pohjoista erämaata. Se on kaikkivaltiaan Jumalan käsialaa. Hän on sen sinne sijoittanut ja hän hallitsee siellä. Vain harvat ihmiset ovat asettuneet sinne asumaan. Jos jostakin ihmisen sytyttämän tulen savu nousee, tulen tekijänä on melko varmasti intiaani, joka tuntee erämaan omakseen ja osaa elää sen ehdoilla. Miltä tuntuisi lähteä sinne ja tunkeutua erämaan syleilyyn vaikkapa käyttäen intiaanikanoottia ja valtavia vesiväyliä kulkureitteinä? Juuri tällaisen kanoottiretken päätti tehdä suurten erämaiden ystävä, jäntevälihaksinen, suomalainen nuorukainen Tarmo, joka vuotta aikaisemmin oli muuttanut Kanadaan. Kanadan pohjoinen erämaa kutsuu nyt meitä kaikkia jännittävään seikkailuun. Lähdemme Tarmon mukana noin 3000 kilometrin taipaleelle. Siinä voi mennä paljon aikaa ja matkalla voi sattua mitä tahansa. Jos joudumme pulaan tai jopa taistelemaan henkemme edestä, ei ole muuta auttajaa kuin Jumala, joka on tämän erämaan hallitsija. Siinähän se Tarmon keltakylkinen kanootti onkin jo rannalla. Jaha, onkohan mulla nyt kaikki varusteet mukana? Teltta ja makuupussi, kirves ja saha. Kompassi, tulitikut ja lujasti muona. Vettähän saakin joesta. Tulikohan ne kahvipurkit? Juu, siellähän ne on. Pyssyt ja panokset on tuossa ja onkivehkeet, no eiköhän niillä pärjää. Tulipas hieno lähtöilma. Mikäpä on tarttuessa melaa. Hienoa, vihdoinkin olen tällä Ätäbääskäjoella. Tulipas tästä matkasta tosi. Pitkä oli valmisteluaika. Pikkupoikana jo katselin kartalta tätä reittiä Juupajoella. No on tämä sentään jonkin verran isompi kuin se Juupajoki.
kuinkahan tässä kämmenet kestää, kun on 1000 kilometrit edessä. Inuvik siellä Jäämeren rannalla. No eiköhän sekin päivä vielä koita, että kanootin keula karahtaa Inuvikin rantaan. Ja kai tuo kämmenien nahkakin siinä hiljalleen paksunee. Tuosta vaan sen, kun survasee menemään. Onpa tuolla taivaalla iso lintu. Tuo on kyllä sitä kokoa, että se ei voi olla mikään muu kuin kotka. Varmaan sen tarkat silmät jo huomasivat yksinäisen melojan täällä alhaalla. Kotkan lennossa oli sellaista vapauden makua, jota Tarmokin tunsi rinnassaan. Reippaalla otteella painui mela veteen ja liukkaasti liikkui kanootti. Ihmiset kiireisessä maailmassa kirjoittivat tänään päivämääräksi kesäkuun 1. ja vuosiluvuksi 1970. Tänään oli siis lähtöpäivä. Taakse jäivät saattajat ja Fort McMurryn kaupunki. Suurella joella alkoi tuulla voimakkaasti vastaan. Pitkä ja kapea kanootti halkoi kuitenkin reippaasti aaltoja. Tarmo tunsi, että käsivarsissa oli lujasti voimaa ja piti yllä hyvää vauhtia. Onneksi keula oli suoraan tulta vastaan, mutta syytä oli olla varovainen, sillä ei ollut vielä oikein tuttu tämä uusi kulkuneuvo. Pitkän suoran osan jälkeen tuli joessa mutka ja Tarmo pääsi pois aallokosta rantametsän suojaan. Mikähän elukka tuolla rannalla liikehtii? Onkohan se karhu? Otanpa tuon kiikarin repusta ja katson. Sehän on hirven vasa. Taisi emä saada minusta vihiä, kun ei tule näkyviin, vaikka vasa ääntelee. No niin, sinne se nousee ylös rinnettä. Varmaan emä on jossakin siellä piilossa. On sillä pitkät koivet. Mikäpä on hirvien ollessa täällä suurissa metsissä, vaikka kyllä kai niilläkin on omat vihollisensa, sudet ja muut. Tuossahan taitaakin olla sopiva kahvinkeittopaikka, kun puro juoksee jokeen. Paljon kirkasta vettä. Eipä ole Tarmo ensimmäistä kertaa nuotion teossa. Pian rätisee tuli ja musta kahvipannu puhaltaa nokastaan höyryä. Sitten leviää houkutteleva kahvin tuoksu ympäristöön. Tämä se on juhlahetki. Kahvitauko luonnon keskellä. Pitääkin oikein ruokailla kunnolla tässä, jos vaikka jatkaisi pitemmältäkin matkaa. Hei, mutta tuollahan on majavia. Toinen onkin aikaukko ja toinen on varmaan äitimajava. Tuo häntä niillä on erikoinen, leveä ja litteä.
Siellähän onkin oikein komea risukasa, jossa ne asustavat. Älkäähän tulko liian lähelle kanoottia, voisitte vaikka jyrsästä reijän sen kupeeseen. Milläs minä sen paikkaisin? Nuo ei ole varmaan ihmistä ennen nähneetkään. Kunhan häipyvät tuosta, niin pitääkin katsoa vähän niiden puunkaatopuuhia. Jopas niille tuli kiire. Taisivat säikähtää ihmistä. Siinä on katkottu haapoja. On niillä hurjat hampaat, kun noin suuria lastuja on joka paikassa. Ja siinä se on pesä, jonka sisäänkäynti tapahtuu veden alta. Niinhän sitä jo kansakoulussa tiedettiin. Tuossa on kaadettu kyllä iso puu, voi olla lähes 0,5 metriä paksu. Majavat ne ei olekaan mitään turhia poikia. Ei, mutta nyt matkan tekoon. Tarmo päättääkin meloa vaikka koko yön, sillä voimia tuntuu olevan kovasti. Vallitsee mitä suurin luonnon rauha. Kanootilla meloessa kuulee helposti kaikki äänet rannoilta. Susia! Tuo se on oikea erämaan ääni. Juuri tätä halusin kuulla tällä matkalla. Niitä täytyy olla iso lauma. Onneksi en ole nyt rannalla. Täällä kanootissa on paljon mukavampi kuunnella. Olipa se hienoa, oli kerta kaikkiaan. Saa nähdä, mitä tällä matkalla vielä näkeekään. Hyvin on alkanut. Muuten olisi kaikki hyvin, mutta nuo hyttyset on heti kimpussa, jos vähänkin pysähtyy. Mitähän jos yrittäisi hankkia tuoretta kalaa ateriaksi? Onneksi on tuo virveli mukana. Tuostapa laskenkin uistimen veteen. Tiedän vaikka nappaisi minkälainen vonkale siihen. Luulis, ettei täällä ainakaan ole liikaa kalastettu. Sinne vaan. Aha, katoppas mokomaa. Heti otti kiinni. Vielä on kiinni, hyvä. Sehän tempo. Mikähän se voisi olla miehiä? Hyvän kokoinen tuntuu olevan. Kunhan tässä aikansa veivaa, niin selviää sekin, mitä lajia on siiman päässä. Oho, jopas tempo, vetää sivulla. Alkaisikin vetää kanottia mennessään, ei tarvitsisi minun meloa. Ohjailisin vaan.
Nyt on jo lähellä. Hyvin on kiinni. Nyt näyttäytyi. Aha, hauki se taitaa olla, pitkä ja teräväpäinen. Nyt olisi haavi tarpeen, mutta kun ei ole, niin ei muuta kuin siitä vaan kyytiin. Tulipas sisälle. Rauhoitun nyt, vai pitäisikö minun rauhoittaa tällä melalla? Voi olla kilon painoinen. Joka tapauksessa siinä on syömistä yhdelle miehelle ihan tarpeeksi. Tarmo meloskelee lähellä rantaa ja katselee, miten rantakuuset ovat kovasti kallellaan jokeen päin. Vesi on siinä syövyttänyt rantamaata. Hiljainen meloja koki melkoisen yllätyksen, kun yhtäkkiä penkka alkoi sortua ja muutamassa sekunnissa rojahtivat kuuset veteen. Oi. Kylläpä kävi läheltä. Mikä ne nyt juuri pani kaatumaan, kun olin kohdalla? Onneksi ei osunut kanoottiin. Kaikkia sitä voi sattua. Ajatella, jos tuossa olisi kanootti mennyt murskaksi. Miten täältä selviäisi pois? Tuollahan on vanha hirsikämppä. Hylätty näyttää olevan. Ovi on raollaan. Täytyypä katsoa, olisiko siitä yöpymispaikaksi. Jos pitäisikin kunnon paussin välillä. Kovin on heikossa kunnossa. Kuka lie tämänkin rakentanut, mutta siitä on kyllä kauan. Mikäs siellä rapisee? Mitähän jos kopautan? Kurrehan se siellä. Hei, mutta tässähän on isot elukan jäljet. Ei epäilystäkään, siinä on karhu tassutellut. Eikä siitä ole pitkä aika, sillä terävänä piirtyvät tuossa mullassa kuin ihmisen kämmenen jäljet. Kynsien painaumat erottuvat selvästi. No sehän on selvää, että täällä on karhuja vähän joka paikassa. Vaikkei tästä mökkirähjästä olekaan yöpymispaikaksi, panen kyllä teltan pystyyn tuohon niemekkeeseen. Teen vaikka nuotion tähän metsän puolelle, niin ei pääse karhu suoraan teltalle. Nuotiohan sitä pelottaa. Sanovat, että pedot pelkäävät tulta. Kesäisen illan hämärtyessä räiskähtelee yksinäisen matkamiehen nuotio. Kipinät nousevat suoraan ylös. Keltainen kanootti erottuu rannalla ja teltta seisoo ryhdikkäänä siinä lähellä. Tarmo kuuntelee yön ääniä. Olen tuota kuikan huutoa kuullut usein ja seurannut, miten toinen kuikka saattaa vastata kaukaa toiselta järveltä. On se kantava ääni hiljaisessa kesäyössä. Jaha, täytyypä panna tästä isoja puita nuotioon ja kömpiä telttaan pois noiden inisevien sääskien kynsistä. Takanapäin on jo 3 mahtavaa jokea ja 1 järvi. Nyt on edessä kuin iso meri. Se on nimeltään Iso Orjajärvi.
Kartan mukaan järvitaivalta olisi melottava noin 250 kilometriä. Tarmo päättää yrittää ensin noin 20 kilometrin päässä olevalle saarelle. Tuolla edessä on aikamoiset mustat pilvet. Kumpa ei tässä joutuisi myrskyn kouriin näin aavalla järvenselällä. Tuskin oli Tarmo tuon todennut, kun tuuli alkoi yltyä. Hetkessä aallokko muuttui vaarallisen tuntuiseksi. Jo välähti salama. Silloin tuli kiirettä Melojan liikkeisiin. Sitten alkoi sataa. Ukkosateen suuret pisarat pieksivät armottomasti. Tarmo pani kaikkensa likoon ja piti yllä niin kovaa vauhtia kuin vain uskalsi. Kanootti ei tahtonut pysyä suorassa, sillä aallot painoivat sivusta. Piti puristaa lujasti melasta, ettei se putoaisi veteen. Väsymyskin alkoi painaa. Olihan tullut tänään melotuksi jo huikea matka. Tuolle saarelle on päästävä. Ei kannata laittaa sadetakkia enää päälle. Kastukoon kaikki, mutta maihin on päästävä. Hirveitä aaltoja. Ei ole enää pitkä matka. Matalat on rannat tuossa saaressa. Kun ei nyt sattuisi kiviä kohdalla. Tuota isoa kiveä pitää koittaa väistää. Nyt vaan yritän tuohon poukamaan. Ja nyt kanootti äkkiä kauas maalle, ettei aalto vedä sitä takaisin. Jopas hervottaa jäseniä. Voimat on vähissä. Taidankin panna kanootin nurinpäin tuota kiveä vasten, että pääsen sen alle sateen suojaan. Kunhan tuo sade vähän hellittää, niin täytyy tehdä tulet ja keittää kahvit. Sade meni ohitse, mutta tuuli piti pintansa. Vieläpä yltyi oikein tosi myrskyksi. Tarmo joutui viettämään saarellaan melkein 2 päivää ennen kuin uskaltautui uudelleen vesille. Tulikin myrskyn jälkeen kaunis ilta. Taivaskin ruskottaa punaisena. Se lupaa hyvää ilmaa. Tuolla taivaanrannalla näkyy seuraava saari. Ainakin sinne asti täytyy yrittää. Kanootti keinui loivilla aalloilla ja matka edistyi hienosti. Nyt ei ollut kiirettä ja Tarmo nautti komeasta illasta täysin siemauksin. Sinä yönä taittui taivalta noin 40 kilometriä. Tältä saarelta olisi vielä 50 kilometrin matka Hay Riverin kylään. Siellä pitääkin käydä kaupassa ostamassa hyttysverkko kasvojen suojaksi. Muuten ne vintiöt syövät kyllä elävältä, kun taas joutuu melomaan seuraavaa jokea eteenpäin. Sehän onkin jo Mackenzie-joki, joka johtaa ihan sinne Jäämerelle Inuvikiin asti. Mutta on siinä melomista. Ihan tuhansia kilometrejä.
Tuntui erikoiselta tavata ihmisiä Heirivörin kylässä. Tarmo poikkesi tunnelmalliseen Pohjolan kauppaan. Hudson's Bay, luki haalistuneessa nimikilvessä. Heti tuli Tarmolle mieleen kertomuksia turkismetsästäjistä, jotka jo satojen vuosien ajan olivat tuoneet saaliinsa Hudson's Bayn kauppapaikkaan. Vaihtoivat niillä ruutia, aseita ja muita tarvikkeita ja sitten taas palasivat omille metsästysmailleen. Jo poikasena luettujen träppärikirjojen kertomukset tulivat kummallisen elävinä mieleen. Niin, ja löytyihän sieltä kaupasta se puuttuva hyttysverkkokin. Mutta matkaa oli jatkettava. Nyt oli suuntana Mäkkensijoen suu. Tottuneesti painui mela veteen ja kanotti suorastaan lensi eteenpäin. Taitaa olla keskiyö jo käsillä, vaikka aurinko yhä paistaa matalalta tuolta pilvien välistä. Vaikuttaa, että tulee sateinen yö. Heti kun pääsen tuohon joen suuhun, panen kyllä teltan pystyyn sopivaan paikkaan ja käyn nukkumaan. Pitkän melomisen jälkeen nukahti Tarmo pian sikeään uneen, mutta yöllä sattui jotakin outoa. Mikä se oli? Tuuleeko siellä? Ei, sen täytyy olla joku iso eläin. Salamana syöksyi Tarmo ulos makuupussista, viritti äkkiä luodikkonsa, joka oli aina yöllä vieressä. Ja samassa hän jo seisoi ulkona, vastakkain ison mustakarhun kanssa. Taisi karhu säikähtää vähintään yhtä paljon, sillä heti se pelokkaana paineli pusikkoon. Tarmo antoi vielä vauhtia ampumalla kerran ilmaan. Mutta siihen se jäi kurkkimaan puun taakse. Nyt se nousee 2 jalalle seisomaan ja raapii rajusti puun kylkiä päästellen samalla kumeita murahduksia. Pelon jäykistämänä tuijottaa Tarmo karhua. Sormi on liipasimella. Karkuun ei kannata ainakaan lähteä. Nyt laskeutuu peto takaisin maahan ja lähtee rantaa kohti. Tekee koukkauksen teltan ja joen välistä. Se onneton lähti tulemaan kohti. Jos nyt pitää ampua, on parasta kyllä osua ensimmäisellä kerralla. Sydän jyskyttää ja Tarmo tähtää lähestyvää petoa. Voimakas karhunhaju tuntuu jo nenässä. Onko se vihainen vai nälkäinen? Sitä on vaikea sanoa. Mutta tuo rajupuun raapiminen antoi kyllä tuntumaa siitä, minkälaiset voimat sillä on. Tulepas vielä muutama askel, niin olet kuoleman oma. Tarmo oli juuri painamassa liipasinta, kun karhu pyörähti kiivaasti ympäri ja lähti löntystämään poispäin pitkin joen rantaa. Mikä helpotus. Täytyy sanoa, että en olisi mitenkään halunnut ampua. Sinne se painui metsään rantapenkan taakse. Oli sillä paksu, kiiltävän musta turkki päällä. Mutta nyt äkkiä telttaan. Kauhistus, miten paljon voi olla noita hyttysiä. Tarmo sytytti hyttysmyrkyn palamaan, eikä mennyt kauaakaan, kun jokainen inisiä oli pudonnut kuolleena alas. Pitkään kuunteli mies teltassaan, tulisiko karhu takaisin, mutta lopulta hän vaipui uneen.
Tarmo on jo ylittänyt napapiirin. Aurinko ei enää laske ollenkaan. Virta on melko vuolas ja matka jatkuu reippaassa tempossa. Yhtäkkiä Mela pysähtyy. Tuolla rannalla näkyy olevan 2 kettua. Toinen on ihan musta ja toinen on punakettu. Mustakettu huomasi Melojan ja luikahti heti metsään, mutta punakettu syöksyi suoraan ylös noin 20 metriä korkeaa, melkein pystysuoraa seinämää. Sepä oli mahdoton teko. Tuskin olisin itse tunnissakaan selvinnyt tuosta rinteestä. Ihan uskomatonta. Siinä ketun temppua ihmetellessä oli rannalle ilmestynyt tiheiköstä komea uroskaripuu. Oi että on upea eläin. Muistuttaa aika paljon Lapin poroa. Se on vain isompi ja nuo sarvet ovat erimuotoiset. Tuuhea parta roikkuu leuan alla. Onpas nyt eläimet liikkeellä. Tuntuu oikein juhlalliselta. Melkein tuntuu, että itse Jumala on täällä lähellä jotenkin. Luonto puhui omaa kieltään. Niinhän Raamattukin sanoi, että Jumala on nähtävissä, kun tarkkaillaan hänen suuria töitänsä luomakunnassa. Mutta Tarmo ei tuntenut Raamatun paikkoja. Kyllä hän uskoi Jumalan olemassaoloon, ei suinkaan hän sitä kieltänyt. Jos yritti elää hyvää elämää, mitä muuta siinä enää tarvitsesi? Sellainen oli Tarmon elämänohje. Meloessaan Mackenzie-jokea Tarmon herättää ajatuksista koirien haukunta. Taitaakin olla ihmisasunto lähellä. Onpa mielenkiintoista nähdä, minkälaista väkeä täällä erämaassa asustaa. Siellähän seisookin mies ja poika rantapolulla. Kumun päällä on näköjään hirsimökki ja kaminan savutorvi törröttää katolla. Taitaa olla kaloja kuivamassa noissa telineissä. Intiaaneja ne on. Kukapa muu täällä asuisi? Hello there. Hi. My name is Tarmo. I'm just paddling by. I'm going to Inuvik. Where you come from? Well, actually I live in Ystävälliseltä Vancouver. vaikutti tuo intiaanimies. Häntä kiinnosti maailmanuutiset, erikoisesti turkisnahkojen hinnat. No, Tarmo ei niistä tietenkään tiennyt mitään. Tuossa hirsimökissä olikin kovasti väkeä. Isä, äiti ja 6 lasta. Turkisten metsästys ja kalastus oli heidän elämäänsä. Ympärillä olevissa metsissä asustaa susia, näätiä, karhuja, ahmoja ynnä muuta. Peuroja ja hirviä voi ampua saadakseen lihaa. Ja kalaa saa joesta. Talvella he voivat ajaa koiravaljakolla halki metsien, mutta kesällä on käytettävä jokea kulkureittinä. Tarmo teki vaihtokauppaa. Hän antoi kahvipurkin ja sai kuivattua siikaa. Mukavaa väkeähän siinä mökissä oli. Tekeepä mieleni maistaa tuota kalaa heti seuraavassa pysähdyspaikassa. Mutta oli siellä sisällä likaista. No ei kai se ole kovin helppoa järjestää pesuhommia tällaisessa erämaassa. Eipä ollut sulkapäähinettä intiaanilla. Tavallinen lätsä vain. Nyt on joku taulu tuolla rannalla. Täytyypä meloa lähemmäksi. Siinähän selitetään, että koski on edessä. Mitäs tuo loppuosa tarkoittaa? Pienien alusten olisi pysyteltävä joen vasemmalla laidalla. Oho,
Enpä ole kartasta huomannut, että tässä mitään koskia olisi. Tuo pitää oikein tarkistaa vielä. Ei tässä ainakaan ole mitään merkitty. Voihan se olla niin pieni, ettei sen takia ole tuohon pantu. Jokihan on tässä varmaan kilometrin levyinen. Tarmo tekikin päätöksen, että katsotaan nyt. Ehkä ei kannata lähteä melomaan tuonne kauas toiselle rannalle. Mutta pian alkoi kuulua edestäpäin kumeaa koskenkohinaa ja mutkan takaa tuli esiin tosi pelottava vaahtoava koski. Vauhti kiihtyi yllättävän nopeasti. Nyt taitaakin olla totinen paikka edessä. Ei ole enää mitään mahdollisuutta päästä sinne rannalle. Olisi pitänyt pyrkiä sinne vasemmalle. Saa nähdä, kuinka tässä nyt käy. Kun ei nyt sattuisi pahaa kiveä kohdalla, silloin tällainen vehje kyllä hajoaisi kappaleiksi. Koski nielaisi kanootin kuohuihinsa. Sitä ei voinut enää hallita. Niinpä Tarmo heittäytyi polvilleen kanootin pohjalle, ettei se kaatuisi poukkoillessaan terävissä tyrskyissä. Katsoessaan kuohuja Tarmon valtasi äkkiä kuoleman pelko. Hän jo näki silmissään, miten keltaisia kanootin kappaleita kellui kosken alla, ja miten hänen itsensä kävisikään. Kuin salamana kävi mielessä, että Jumalaa voisi huutaa avuksi hädän hetkellä. Niin oli joku jossakin sanonut. Samassa kuului kosken pauhinan keskeltä tukahtunut avun huuto. Apua! Auta Jumala! Jokainen lihas jännittyneenä puristi Tarmo lujasti kanootin reunoista. Suunta oli suoraan kohti raivoavia tyrskyjä. Kauhistutti, kun kanootti alkoi kääntyä sivuttain. Nyt koitti ratkaiseva hetki. Kanootti teki pelottavia hyppyjä. Vettä kaatui sisään. Uhkaavia kiviä vilahteli ohi. Juurineen kaatunut puu oli juuttunut koskeen ja täpärästi se jäi sivuun. Kuinka kestäisi kevytrakenteinen kanootti tällaista vääntelyä? Vielä kauhistuttava syöksy juuri kahden kiven välistä ja samassa koski jäi taakse. Kaikki oli käynyt vain muutamassa sekunnissa, mutta kanootti ja mies olivat selvinneet siitä. Kohta kosken jälkeen oli virrassa saari. Sinne sai Tarmo ohjatuksi, vaikka koko mies tärisi kuin haavan lehti. Olipa se kauhun paikka, oli totisesti. Mutta tässä olen ehjänä, eikä tuo kanoottikaan saanut mitään vaurioita. Ihme juttu. Kyllä tuosta möyrystä ei olisi ilman Jumalaa selvinnyt. Jumala kuuli ja auttoi, se täytyy sanoa. Kyllä hädässä panee huutamaan apua, ei auta kieltää. Jaa, mutta nyt täytyy keittää tavallista väkevämmät kahvit, että tuo tärinä lakkaisi. Vapisevin käsin sai Tarmo tulen syttymään. Yhä kiersi ajatus tuossa vaarallisessa hetkessä. Kummallista. Sellainenkin ajatus kävi mielessä, että olipa hyvä, ettei kukaan ihminen ollut tuota huutoa kuulemassa. Siinä piti niin äkkiä tehdä päätös, että ei joutanut paremmin asiaa miettimään. Kummallista, että tuota piti niin kovasti pohtia. Päivien kuluessa ja matkan jatkuessa unohtui koettu vaaran paikka. Tarmo alkoi jo olla tottunut erämaan kulkija. Hän oli oppinut muutamassa viikossa paljon uusia asioita. Mutta nyt oli taas ihmisasunto rannalla. Mitäs se kello oikein onkaan? On koko ajan niin valoisaa, ettei oikein tiedä, mikä aika päivästä tai yöstä on menossa.
Sehän on yksi yöllä. Arvaisiko mennä käymään tuolla talossa, kun on tällainen aika vuorokaudesta? Hiljaisesti kahahti kanootinkeula rantaan ja Tarmo hiipi kohti mökkiä. Samassa ovi aukesi ja pörröpäinen mies seisoi oviaukossa silmiään siristellen. Heti sai Tarmo sanat suuhunsa. Good morning. I'm sorry to bother you that early. What do you want? Well, I was just going by, and I wanted to see if anybody is living here. Where are you from? I left Fort McMurray a few weeks Anteeksi ago. pyydellen selosti I'm Tarmo, going to että oli Inuit. vain ohi menossa joen alajuoksulle päin. Hän esitti pyynnön, että saisi laittaa teltan rannalle pystyyn ja nukkua siinä aamuun saakka. Kun Tarmo heräsi, käveli intiaani rannallaan. Niinpä tämä saikin kutsun tulla Tarmon keittämälle aamukahville. Keskustelussa kävi ilmi, että hän ei ollutkaan tavallinen intiaani, vaan oikein intiaanipäällikkö, jonka nimi oli Hyasintti. Joessa oli verkkoja, joita hän oli jo ehtinyt kokea sinä aamuna. 1-2 intiaani osoitti Tarmolle melko kaukana olevaa kalanperkauspaikkaa, jolle oli metsästä ilmestynyt jokin petoeläin. Se vaikutti pieneltä ilvekseltä. Intiaani kehoitti Tarmoa ottamaan pyssynsä esiin ja ampumaan, mutta hänestä se oli liian kaukana. Matkaa piti kuitenkin jatkaa, ja sinne jäi ystävällinen intiaanipäällikkö rannalleen. 5 viikkoa oli jo vierähtänyt, ja päämäärä Inuvikin kaupunki alkoi lähestyä. Laskelmieni mukaan minun pitäisi olla perillä parissa päivässä. Tuo Mackenziejoen suisto on kyllä niin monihaarainen, kuinkahan siinä osaa valita oikean reitin, ettei joutuisi kovin kauas Inuvikista merenrantaan tullessa. Lihakset Tarmon käsivarsissa olivat kovassa kunnossa pitkän treenauksen jälkeen, ja matkan lyhyys antoi intoa survaista melalla tavallista reilummin. Nyt näkyy Inuvik. Juhlallisesti oli matka alkanut, mutta vähintään yhtä juhlallista oli havaita, että pian saa melomisen lopettaa. 3000 kilometrin matka halki erämaan oli takanapäin. Tämä oli suuremmoinen päivä. Heinäkuun 12. Silloin tuli Tarmo perille. Eläköön, perillä ollaan. Olen monta kokemusta rikkaampi. Oli se hieno matka, vaikka oli joskus henki täpärällä. Näkemiin erämaa. Voitin sinut, mutta sinäkin voitit minut. Kaipaan sinun rauhaasi. Tarmo palasi lentäen kotiinsa länsirannikolle Vancouveriin. Arkinen elämä oli taas alkanut, mutta jotain erikoista sattui, joka liittyi siihen, mitä erämaassa oli tapahtunut. Tarmo oli serkkunsa luona käymässä. Me lähdemme tästä hengelliseen kokoukseen. Etkö sinä, Tarmo, lähtisi mukaan? Voisihan tuota vaikka lähteäkin. Erikoiselta tuntui Tarmosta olla hengellisessä kokouksessa. Paikan hän etsi takaosasta. Sieltä voi rauhassa tarkkailla, mitä tapahtuu. Täällähän on kovasti suomalaisia koolla.
nuorta väkeäkin noin paljon. Laulun tekijä vie meidät Jeesuksen seuraan. Jeesus kulkee kadulla ja tervehtii kaikkein kurjintakin. Toiset kulkevat ohitse ja ivailevat. He eivät kohdallaan vielä tarvitse Jeesuksen apua. On kuitenkin varmaa, että me kaikki kerran kipeästi tarvitsisimme Herran auttavaa kättä. Viimeistään silloin, kun kuoleman virta pauhailee meidän edessämme. Olemme kuin rajussa koskessa, joka heittelee elämämme purtta sinne tänne. Silloin huomaamme, Mitä pitemmälle että kokous palovakuutus edistyi, sitä on selvemmin mitätön, alkoi Tarmo ja tulla henki siihen vakuutuksestakaan tulokseen, ei että hän ole on apua. syntinen mies. Rahan mahti on kadonnut. Oma hyvä elämä ei Kädet riitäkään. ovat liian heikkoja. Sana oli sattunut kohti. Ryöväri huusi viimeisillä voimillaan Silloin muistui tästä mieleen kurimuksesta. sekin avunhuuto siellä Muista koskessa. minua, kun tulet valtakuntaasi. Ja hän sai kuulla lohduttavat sanat. Jumala! Totisesti minä sanon sinulle, tänä päivänä pitää sinun oleman minun Minkälainen kanssani mies paratiisissa. minäkin olen. Ryövärille Hädässä kävi huudan hyvin. kyllä Jumalaa, Vielä samana päivänä mutta hän sitten sai en välitä kuoleman hänestä sen kurimuksesta enempää. herätä paratiisin ihanaan rauhaan. Samalla hetkellä jotain suli sydämessä. En kehoita Tarmo sinua teki jo missään päätöksensä. tapauksessa jättämään pelastusasiaa näin myöhäiseen vaiheeseen. Raamattu sanoo, nyt on pelastuksen päivä. Tänään juuri, nyt tässä tilaisuudessa. Nyt on pelastuksen hetki. Siksi kehoitan koko sydämestäni, saata asiasi kuntoon Herran kanssa juuri nyt. Sinun ei tarvitse pelätä silloin tulevaisuuttasi koko elämäsi loppuajan. Pelastus Jeesuksessa Kristuksessa on todellinen, iäti kestävä henkivakuutus. Kun kokouksen lopussa sitten kysyttiin, olisiko joku, joka haluaisi antautua kokonaan Jumalalle, Tarmo oli valmis. Minä tahdon. Sinä iltana Tarmosta tuli Jumalan lapsi. Hän uudesti syntyi. Hän oli nyt uskovainen, joka oli saanut syntinsä anteeksi, ja hän halusi palvella Jumalaa koko sydämestään. Asioiden arvojärjestys muuttui. Mikä ennen oli tärkeää, jäi nyt toiselle tilalle. Taivaallinen rauha laskeutui sydämeen. Jos oli erämaassa erikoinen rauha, mutta se oli vain luonnon hiljaisuuden rauhaa. Nyt hän sai kokea Jumalan rauhaa. Taisikin olla tuo kanoottimatka ihan Jumalan suunnittelema, koskapa se johti tällaiseen lopputulokseen. Kiitos Jeesus, että pelastit sieltä kosken kuohuista, mutta kiitos, että pelastit minut myös kadotuksen kauhuista. Eivät riittäneet omat voimat siellä koskessa, vielä vähemmän niistä olisi ollut hyötyä nyt, kun olin joutumassa ikuiseen tuhoon. Kiitos Jeesus.